Oppitunti 1. Korkean suihkulähteen ilmiö. Ammusuihkeensa yli 200 jalkaa korkealle. Kävijöitä tulee kaikkialta maailmasta. Niin, korkeasta suihkulähteestä tulee välitön maailmanlaajuinen vetovoima. Spectacle houkuttelee turisteja ja lisää paikallisia yrityksiä. Tällaisten vesisuihkujen takana oleva tekniikka on kiehtovaa. Tehokkaat pumput ja tarkat suuttimet luovat dramaattisen kaaren. Korkeapainejärjestelmät vaativat huolellisia turvallisuusprotokollia. Turvallisuuteen kuuluvat puskurivyöhykkeet ja selkeät opasteet vierailijoille. Tuuliolosuhteet voivat muuttaa suihketta ja aiheuttaa vaaroja. Reaaliaikaiset anturit voivat keskeyttää näytön voimakkaassa tuulessa. Valaistus ja musiikki seuraavat usein tällaisia suihkulähde-esityksiä. Synkronoidut järjestelmät yhdistävät veden, valon ja äänen. Näistä ohjelmista tulee trendikkäitä tapahtumia sosiaalisessa mediassa. Virusleikkeet voivat tuoda miljoonia katsojia ja potentiaalisia kävijöitä. Taloudelliset hyödyt voivat seurata lisääntynyttä matkailijoiden kävijämäärää. Hotellit, ravintolat ja kaupat näkevät usein huomattavaa kasvua. Suuret väkijoukot herättävät kysymyksiä väkijoukon hallinnasta. Viranomaisten on suunniteltava kuljetus, sanitaatio ja poliisitoiminta. Myös ympäristövaikutukset vaativat huolellista harkintaa. Veden kierrätys ja energiatehokkuus ovat välttämättömiä toimenpiteitä. Suolaisen veden suihke voi syövyttää lähellä olevia rakenteita ajan myötä. Suojamateriaalit ja huoltoaikataulut estävät vaurioita. Kulttuurinen merkitys voi vaikuttaa suihkulähteen suunnitteluvalintoihin. Suunnittelijat sisältävät usein paikallisia motiiveja ja historiallisia viitteitä. Ikonisista suihkulähteistä voi tulla kansalaisylpeyden symboleja. Kaupungit hyödyntävät tällaisia maamerkkejä brändäys- ja matkailukampanjoissa. Silti voi syntyä kiistaa silmälasien julkisista menoista. Kriitikot saattavat väittää, että varojen tulisi priorisoida koulut tai terveydenhuolto. Kannattajat väittävät, että pitkän aikavälin taloudellinen tuotto oikeuttaa kustannukset. Läpinäkyvät kustannushyötytutkimukset voivat antaa aihetta julkiseen keskusteluun. Yhteisön panoksen olisi muokattava tällaisia hankkeita koskevia päätöksiä. Julkiset kuulemiset paljastavat mieltymykset ja mahdolliset huolenaiheet. Kaikkien vierailijoiden saavutettavuuden on oltava suunnittelun prioriteetti. Rampit, selkeät polut ja istuimet sopivat erilaisiin tarpeisiin. Yöesitykset pidentävät vierailuaikoja ja levittävät kävijäkuormia. Iltanäytöt voivat vähentää päiväruuhkia ja lämpöaltistusta. Melutasoja on hallittava kunnioittaen paikallisia asukkaita. Äänisuunnittelu voi tasapainottaa spektaakkelin naapuruston mukavuuden kanssa. Teknologiset häiriöt voivat keskeyttää huolellisesti ajoitetut esitykset. Redundantit ohjausjärjestelmät ja ammattitaitoiset käyttäjät vähentävät riskiä. Tällaisten nähtävyyksien markkinointi voi aiheuttaa epärealistisia odotuksia. Rehelliset esikatselut ja selkeät tiedot auttavat hallitsemaan kävijöiden toiveita. Sosiaalisen median hype voi kutsua vaikuttajia ja sponsoreita. Sponsorointi voi rahoittaa ylläpitoa, mutta sen on pysyttävä avoimena. Pitkäaikaiset ylläpitokustannukset yllättävät usein kuntien budjetit. Kestävät rahoitussuunnitelmat ovat välttämättömiä toiminnan jatkumiselle. Koulutusohjelmat voivat tuoda lisäarvoa vieraileville opiskelijoille. Opastetut kierrokset ja näyttelyt selittävät tekniikkaa ja ekologiaa. Valokuvaajat ja elokuvan tekijät etsivät usein dramaattisia kuvia.
Määritetyt näköalapaikat säilyttävät turvallisuuden ja näkölinjat. Festivaalit ja erikoistapahtumat voivat keskittyä suihkulähdenäyttelyiden ympärille. Erityisohjelmissa voidaan juhlia kulttuurilomia ja teemoja. Veden laatua on valvottava kansanterveyden suojelemiseksi. Suodatus- ja käsittelyjärjestelmät ylläpitävät turvallisia olosuhteita. Äärimmäiset sääilmiöt asettavat toiminnallisia haasteita. Varautumissuunnitelmissa olisi puututtava tulviin ja myrskyihin. Paikalliset villieläinten vuorovaikutukset voivat vaikuttaa ympäröivään elinympäristöön. Toimenpiteillä voidaan estää lintujen ja vesilajien haitat. Valaistusvalinnat vaikuttavat yöllisiin eläimiin ja hyönteisiin. Ympäristöystävällinen valaistus vähentää ekologisia häiriöitä. Jotkut kansalaiset saattavat pitää tällaisia hankkeita turhamaisina investoinneina. Selkeä viestintä hyödyistä ja kustannuksista lisää luottamusta. Arkkitehtoninen harmonia taivaan rannan kanssa on otettava huomioon. Huolellinen suunnittelu integroi suihkulähteen kaupunkirakenteeseen. Historialliset säilytyssäännöt voivat rajoittaa suunnitteluvaihtoehtoja. Työskentely kulttuuriperintöelinten kanssa varmistaa kunnioittavan kehityksen. Yhteisöjohtoisille hankkeille on syntynyt joukkorahoitusta. Julkisen ja yksityisen sektorin kumppanuuksilla rahoitetaan myös kunnianhimoisia laitoksia. Viranomaisten hyväksynnät edellyttävät usein ympäristövaikutusten arviointia. Nämä arvioinnit selventävät riskejä ja lieventämistrategioita. Tapahtumien ajoitus voi horjuttaa läsnäoloa ja vähentää huippukuormitusta. Ajoitetut lipunmyynti ja varaukset auttavat hallitsemaan kävijävirtaa. Paikalliset myyjät voivat esitellä paikallisia käsitöitä ja ruokia sivuston lähellä. Toimittajavyöhykkeet tukevat yrittäjyyttä ja rikastuttavat kävijäkokemuksia. Vierailijoiden koulutus kunnioittavasta käyttäytymisestä on tärkeää. Selkeät käytännessäännöt ylläpitävät turvallisuutta ja kunnioitusta. Vakuutusvaatimukset heijastavat julkisen riskin laajuutta. Riittävä vakuutus suojaa kuntia ja urakoitsijoita. Medianäkyvyys voi muokata yleisön käsitystä vetovoimasta. Tasapainoinen raportointi tuo esiin etuja ja perusteltuja huolenaiheita. Kiistanalaiset keskustelut nousevat usein esiin prioriteettien ja maun ympärillä. Rakentava keskustelu johtaa paremmin tietoisiin julkisiin valintoihin. Innovatiiviset materiaalit voivat vähentää pumppujen energiankulutusta. Taajuusmuuttajat ja tehokkaat moottorit vähentävät virrankulutusta. Aurinkoenergialähteet tai uusiutuvat energialähteet voivat osittain käyttää laitoksia. Uusiutuvien energialähteiden integrointi osoittaa sitoutumista ympäristöön. Vierailijat etsivät usein ikimuistoisia kokemuksia, ei vain nähtävyyksiä. Interaktiiviset ominaisuudet ja tarinankerronta syventävät sitoutumista. Kulttuuriesitykset suihkulähteen lähellä voivat rikastuttaa ohjelmaa. Elävä taide tuo yhteisön arvoa ja monipuolistaa yleisöä. Paikalliset koulut voivat käyttää sivustoa oppimisprojekteihin. Opiskelijoiden osallistuminen edistää hallinnointia ja ylpeyttä paikallaan. Pitkät jonot voivat estää joitain potentiaalisia kävijöitä. Nopeat seurantavaihtoehdot ja pikakatselualueet parantavat pääsyä. Selkeät hätäevakuointisuunnitelmat ovat pakollisia suurille väkijoukoille. Säännölliset harjoitukset ja henkilöstön koulutus varmistavat valmiuden. Suihkulähde voi herättää kansalaiskeskustelua identiteetistä ja edistyksestä. Avoimet foorumit ja avoin suunnittelu auttavat sovittamaan erimielisyydet yhteen.
Luuletko, että tällaiset suuret asennukset ovat investoinnin arvoisia? Kun he yhdistävät kestävyyden, yhteisön edun ja verotuksellisen varovaisuuden, ne voivat olla muuttavia. Oppitunti 2. Pyörät ja sanat. Saatat joutua ajamaan polkupyörällä tai ajamaan rullalaudalla. Mikä vaihtoehto on mielestäsi houkuttelevampi kaupunkimatkoille? Polkupyörä tarjoaa nopeutta ja vakautta pidempiin työmatkoihin. Rullalauta tarjoaa kompaktiuden ja hauskan, dynaamisen tuntuman. Pidätkö turvallisuutta tärkeimpänä huolenaiheena valitessasi? Turvallisuuden on aina ohjattava valintaamme ja valmistelujamme. Vähentävätkö suojavarusteet riskiä merkittävästi? Kypärät, rannesuojat ja polvisuojat tarjoavat tärkeän suojan. Haluatko sähköisen vai manuaalisen polkupyörän? Sähköpolkupyörä voi helpottaa mäkiä ja laajentaa kantamaa. Muuttaako moottoriapu lakisääteisiä vaatimuksia joillakin alueilla? Monet kaupungit säätelevät sähköpolkupyöriä erillisillä säännöillä. Pitäisikö oppijoiden harjoitella tasapainoa ennen liikenteessä ajamista? Tasapainoharjoitukset hiljaisissa tiloissa lisäävät itseluottamusta ja hallintaa. Tarvitseeko rullalauta erilaisia tasapainotekniikoita? Rullalaudat vaativat tarkkaa jalkojen sijoittamista ja hienovaraisia painonsiirtoja. Luuletko, että kaupunkien infrastruktuuri tukee ei-autoliikennettä riittävästi? Infrastruktuuri on usein jäljessä mikrokuljetusten kasvavasta kysynnästä. Voisiko edunvalvonta parantaa polkupyörien kaistoja ja turvallista pysäköintiä? Kansalaisosallistuminen voi nopeuttaa suojattujen kaistojen luomista. Oletko huolissasi varkaudesta, kun jätät polkupyörän pysäköitynä? Vankat lukot ja turvallinen pysäköinti vähentävät varkauksien mahdollisuutta. Ovatko taitettavat polkupyörät hyvä kompromissi sekamatkoille? Taitettavat yhdistävät liikkuvuuden ja julkisen liikenteen mukavuuden. Sopivatko rullalaudat helposti juniin ja busseihin? Monet työmatkalaiset kuljettavat pienikokoisia rullalautoja ilman vaikeuksia. Pidentääkö säännöllinen huolto pyörien ja laakereiden käyttöikää? Renkaiden, jarrujen ja laakereiden rutiinitarkastukset estävät viat. Pitäisikö ratsastajien oppia perustaidot hätätilanteissa? Yksinkertaiset taidot, kuten asunnon korjaaminen, voivat säästää aikaa ja rahaa. Suositteletko muodollisia oppitunteja uusille pyöräilijöille? Sertifioitujen ohjaajien oppitunnit voivat juurruttaa turvallisia tapoja varhain. Ovatko ryhmäkyydit hyödyllisiä sosiaaliselle oppimiselle? Ryhmäajelut tarjoavat mentorointia, tukea ja yhteisiä reittejä. Voisiko aikuisten kypärätoimeksiannoista syntyä kiivasta keskustelua? Helmet-mandaatit käynnistävät keskusteluja henkilökohtaisesta vapaudesta ja kansanterveydestä. Miten julkinen politiikka voisi tasapainottaa turvallisuuden ja autonomian? Politiikan tulisi perustua todisteisiin ja yksilön valinnan kunnioittamiseen. Vaikuttaako kypärän muotoilu haluun käyttää kypärää? Tyylikkäät, mukavat kypärät lisäävät käyttöönottoa ratsastajien keskuudessa. Pitäisikö kaupunkien panostaa näkyviin opasteisiin sekakäyttöisille poluille? Selkeät opasteet vähentävät jalankulkijoiden ja ajajien välisiä ristiriitoja. Tarvitseeko yöajelu lisää heijastavia varusteita ja valoja? Valot, heijastimet ja näkyvät vaatteet ovat välttämättömiä pimeän jälkeen. Luuletko, että rullalautailijat kohtaavat leimautumisen jaetuilla jalkakäytävillä? Jännitteitä voi syntyä,
kun julkiset tilat jaetaan epätasaisesti. Vähentäisikö nimetyt luistelualueet konflikteja ja onnettomuuksia? Omistetut luistelualueet voivat tarjota turvallisia harjoitustiloja ja yhteisökeskuksia. Odotatko vakuutuseroja polkupyörien ja rullalautojen välillä? Vakuutukset voivat vaihdella, ja ne on tarkistettava huolellisesti. Pitäisikö vanhempien keskustella liikennesäännöistä nuorten ratsastajien kanssa ennen matkan sallimista? Selkeä ohjeistus säännöistä ja odotuksista suojelee nuoria ratsastajia. Takaavatko pyörätiet aina turvallisuuden? Suojatut kaistat vähentävät riskiä, mutta vaativat asianmukaista huoltoa ja suunnittelua. Uskotko, että teknologia kuten anturit voi parantaa kuljettajan turvallisuutta? Anturit ja älykkäät kypärät ovat lupaavia, mutta eivät korvaa varovaisuutta. Pitäisikö ratsastajien ottaa käyttöön puolustavia ajotekniikoita liikenteessä? Puolustava ajaminen ennakoi vaaroja ja vähentää törmäyksen todennäköisyyttä. Muuttavatko sääolosuhteet valintaa polkupyörän ja rullalautan välillä? Sade, jää ja voimakkaat tuulet vaikuttavat molempien pitoon ja käsittelyyn. Suositteletko hätäpysäytysten ja purkamisten harjoittamista? Hallittujen pysähdysten ja turvallisten purkamisten harjoittaminen on välttämätöntä luottamuksen kannalta. Ovatko sähkörullalaudat samojen kiistojen kohteena kuin sähköpyörät? Sähkörullalaudat herättävät samanlaisia kysymyksiä nopeudesta, säätelystä ja turvallisuudesta. Voisiko yhteisöohjelmat opettaa osallistavia taitoja erilaisille oppijoille? Osallistavat ohjelmat voivat mukauttaa opetusta kaiken ikäisille ja kyvyille. Luuletko, että lasten kypärälakeja tuetaan yleisesti? Monet ovat yhtä mieltä lasten kypärälaista, vaikka täytäntöönpanosta on edelleen kiistoja. Auttavatko pyöräystävällisiä reittejä esittävät kartoitussovellukset oppijoita? Reittisovellukset voivat paljastaa hiljaisempia katuja ja turvallisempia vaihtoehtoja harjoitteluun. Pitäisikö ratsastajien suunnitella reittejä, jotka minimoivat monimutkaiset risteykset? Kiireisten risteysten välttäminen vähentää altistumista riskialttiille liikkeille. Suositteletko harjoitella ensin pysäköintialueilla liikkumista? Tyhjät tontit voivat toimia hallittuina ympäristöinä taitojen kehittämiselle. Laajentavatko yhteisön pyöräjako-ohjelmat pääsyä? Pyöräjakajat madaltavat esteitä ja tutustuttavat enemmän ihmisiä pyöräilyyn. Pitäisikö rullalautakoulutukseen sisällyttää etikettiä jaetuille tiloille? Etikettioppitunnit rohkaisevat kunnioittavaa vuorovaikutusta jalankulkijoiden kanssa. Oletko huolissasi sähkömallien ympäristövaikutuksista? Sähkömalleissa on ympäristöjalanjälkiä, jotka ansaitsevat huomioon. Voivatko ratsastajat kompensoida vaikutuksia kestävillä valinnoilla? Pitkäikäisten laitteiden valinta ja vastuullinen lataus auttavat vähentämään vaikutuksia. Aiotko kuvata kaupunkiratsastusesittelyjä oppijoille? Mielenosoituksissa on korostettava turvallisuutta, selkeää kertomusta ja taukoja sanastolle. Sisällytkö vaiheittaiset kielivihjeet, jotka liittyvät toimiin? Sanaston yhdistäminen liikkeisiin auttaa ymmärtämään ja säilyttämään. Pitäisikö julkisen tilan jakamista koskevista kiistoista keskustella rauhallisesti? Rakentava vuoropuhelu tuottaa parempia ratkaisuja kuin kiivaat argumentit. Aiotko haastatella paikallisia virkamiehiä säännöistä? Haastattelut voivat selventää sääntöjä ja näyttää päätöksentekoprosessin. Esitätkö sekä tilastollisia todisteita että henkilökohtaisia tarinoita?
Tietojen ja kertomuksen yhdistäminen vahvistaa vakuuttavaa viestintää. Voisivatko trendikkäät keskustelut mikroliikkuvuudesta vaikuttaa katsojamäärään? Kiistanalaiset aiheet voivat lisätä kiinnostusta, mutta vaativat tasapainoista hoitoa. Moderoitko kommentteja kunnioittavan keskustelun ylläpitämiseksi? Moderointi estää häirintää ja kannustaa harkittuun vaihtoon. Pitäisikö kuljettajien rekisteröidä sähkölaitteensa tarvittaessa? Rekisteröintisääntöjen noudattaminen välttää sakkoja ja oikeudellisia kysymyksiä. Aiotko luoda ladattavia turvatarkistuslistoja tilaajille? Tarkistuslistat tarjoavat käytännön tukea ja kannustavat valmiuteen. Pitäisikö kaupunkisuunnittelun priorisoida aktiivista liikennettä enemmän? Aktiivisen liikenteen priorisoiminen tuottaa terveydellisiä, taloudellisia ja ympäristöön liittyviä etuja. Korostatko menestystarinoita kaupungeista, jotka panostivat kaistoihin? Tapaustutkimukset osoittavat mitattavissa olevia parannuksia ja innostavat muutokseen. Pitäisikö kilpailukykyinen rullalautailu ottaa käyttöön opetusvälineenä? Jäsennelty kilpailu voi opettaa kurinalaisuutta, luovuutta ja taitojen etenemistä. Aiotko vertailla tuotemerkkejä ja malleja kiihkeästi? Objektiiviset vertailut auttavat katsojia tekemään tietoisia ostoksia. Korostatko kunnioittavaa tienjakamista autoilijoiden kanssa? Keskinäinen kunnioitus vähentää vaaraa ja edistää yhteistyötä tiellä. Aiotko kannustaa mentorointiin kokeneiden ja uusien ratsastajien välillä? Mentorointi nopeuttaa oppimista ja rakentaa paikallisia ratsastusyhteisöjä. Korostatko kypärän istuvuutta ja hihnan oikeaa säätöä? Oikea istuvuus ja turvallinen vanne maksimoivat kypärän tehokkuuden. Ennakoitko oikeudellisia haasteita onnettomuuksien sattuessa yhteisillä poluilla? Oikeudelliset tulokset vaihtelevat ja riippuvat olosuhteista ja paikallisista laeista. Pitäisikö ratsastajien dokumentoida tapahtumat nopeasti ja tarkasti? Tarkka dokumentaatio auttaa vakuutus- ja oikeudellisissa prosesseissa. Opetatko nopeaa sanastoa tapausten ja vammojen kuvaamiseen? Käytännön lauseet mahdollistavat selkeän viestinnän hätätilanteissa ja raporteissa. Aiotko isännöidä live Q- ja A-istuntoja mielenosoitusten jälkeen? Live Q ja A mahdollistavat välittömän selvennyksen ja keskitetyn kieliharjoittelun. Kannustatko katsojia muodostamaan paikallisia ratsastusturvaryhmiä? Paikalliset ryhmät vahvistavat edunvalvontaa ja parantavat kollektiivista turvallisuutta. Uskotko, että kulttuuriset asenteet pyöräilyyn vaihtelevat suuresti? Asenteet vaihtelevat ja muokkaavat infrastruktuuria, etikettiä ja hyväksyntää. Pitäisikö työmatkalaisten harkita multimodaalisia yhdistelmiä joustavaan matkustamiseen? Kävelyn, kuljetuksen ja pyörien yhdistäminen tarjoaa tehokkaita, mukautuvia matkoja. Päätätkö kehotuksella ajaa vastuullisesti ja oppia jatkuvasti? Jatkuva oppiminen ja vastuullinen käytäntö pitävät yhteisöt turvallisempina ja onnellisempina. Esitän turvallisia tekniikoita, esitän tasapainoisia näkemyksiä ja kannatan tietoisia, kunnioittavia valintoja. Oppitunti 3. Viihtyisät valmistelut ja jaetut tilat. Riittääkö kaikille? Täydellinen, perustakaamme myös kodikkaita tiloja. Miten määrität viihtyisän nurkan? Pehmeä valaistus ja mukavat istuimet luovat rauhaa. Pitäisikö meidän sisällyttää peitot ja tyynyt?
Peitot ja tyynyt tekevät alueesta kutsuvan ja lämpimän. Kannustaako matala pöytä jaettuihin, välipaloihin ja peleihin? Matala pöytä edistää läheisyyttä ja helppoa vuorovaikutusta. Pidätkö mieluummin kynttilöistä tai lämpimistä lampuista tunnelmaan? Lämpimät lamput ovat turvallisempia ja tarjoavat tasaisen valaistuksen. Pitäisikö meidän järjestää istumapaikat ympyrässä keskustelua varten? Ympyrä kannustaa katsekontaktiin ja yhteiseen vuoropuheluun. Parantaako pehmeä taustamusiikki tunnelmaa? Hellävarainen musiikki voi tukea rentoutumista ja keskittymistä. Pitäisikö soittolistoissa olla erilaisia tyylilajeja ja tempoja? Monipuoliset soittolistat tyydyttävät ryhmän erilaisia makuja. Aiotko luoda hiljaisen alueen lukemiseen ja pohdintaan? Hiljainen alue kunnioittaa niitä, jotka etsivät yksinäisyyttä ja rauhaa. Luuletko tilan jakamisen tasapainottavan sosiaaliset ja yksityiset tarpeet? Huolellinen jako tukee sekä yhteisöä että yksilöllistä lepoa. Pitäisikö välipala-aseman olla erillään istuinalueesta? Erottaminen vähentää sotkua ja säilyttää puhtaat istuimet. Auttaako välipalojen selkeä merkintä allergikoita? Tarrat suojaavat terveyttä ja osoittavat huomiota muita kohtaan. Pitäisikö meidän tarjota uudelleen käytettäviä astioita jätteiden vähentämiseksi? Uudelleen käytettävät astiat vastaavat kestävyyttä ja puhtautta. Vaikuttavatko ympäristön tuoksut mukavuuteen ja ruokahaluun? Miedot, luonnolliset tuoksut voivat parantaa mukavuutta ilman ylikuormitusta. Pitäisikö meidän välttää voimakkaita hajusteita herkkyyssyistä? Voimakkaiden tuoksujen välttäminen kunnioittaa herkkyyttä ja astmaa sairastavia. Ehdotatko teemailtoja jännityksen lisäämiseksi? Teemat herättävät mielikuvitusta ja antavat rakenteen vuorovaikutukselle. Voisivatko kiistanalaiset teemat vaarantaa joidenkin vieraiden vieraantumisen? Kiistanalaiset teemat vaativat huolellista kehystä ja suostumusta. Pitäisikö keskusteluaiheita esittää tasapainoisessa kontekstissa? Tasapainoinen konteksti edistää rakentavaa vuoropuhelua konfliktien sijaan. Vähentävätkö keskustelun perussäännöt eskalaatiota? Kuuntelua ja kunnioitusta koskevat säännöt ylläpitävät turvallista tilaa. Pitäisikö meidän kutsua kaikkia ehdottamaan aiheita etukäteen? Ennakkoehdotukset mahdollistavat valmistelun ja tasapuolisen äänen. Kuvastavatko ruokavalinnat kulttuurista monimuotoisuutta? Monipuolinen ruoka kunnioittaa erilaisia taustoja ja laajentaa makuja. Pitäisikö vieraita rohkaista selittämään ruokansa lyhyesti? Selitykset tarjoavat kulttuurista näkemystä ja sanastokäytäntöä. Edistävätkö vuorovaikutteiset toimet kielten oppimista? Toiminta roolipelillä ja tarinan kerronnalla tehostaa käytännön taitoja. Pitäisikö meidän sisällyttää lyhyet kielikysymykset jokaiseen asemaan? Kehotukset ohjaavat oppijoita ja stimuloivat keskustelua luonnollisesti. Lisäävätkö lempeät kilpailut sitoutumista ja hypeä? Ystävälliset kilpailut voivat motivoida, mutta niiden on pysyttävä osallistavina. Pitäisikö palkintojen painottaa oppimista eikä aineellista hyötyä? Oppimiseen perustuvat palkinnot palkitsevat edistymistä ja pitkän aikavälin arvoa. Heijastaako sisustus mukavuutta ja yksinkertaista eleganssia? Yksinkertainen eleganssi luo rauhallisuutta ja välttää aistien ylikuormituksen. Pitäisikö istumakorkeuden sopia kaikenikäisille ja kyvyille? Esteettömyys varmistaa, että jokainen vieras tuntee olevansa tervetullut ja tuettu. Parantaako pehmeät matot
ja liukumattomat matot turvallisuutta. Turvallisuustoimenpiteet vähentävät onnettomuuksia ja lisäävät luottamusta. Pitäisikö valaistuksen olla säädettävissä monipuoliseen toimintaan? Säädettävä valaistus sopii lukemiseen, peleihin ja rentoon keskusteluun. Sisällytämmekö pienen aseman laitteiden lataamiseen huomaamattomasti? Huomaamaton latausasema täyttää käytännön tarpeet ilman häiriötekijöitä. Pitäisikö meidän suunnitella valokuvanurkkaus, muistoja ja mainostamista varten? Tyylikäs valokuvanurkkaus voi dokumentoida tapahtumia ja houkutella katsojia. Tarvitaanko suostumus ennen vieraiden valokuvaamista? Suostumus on välttämätöntä yksityisyyden ja luottamuksen suojelemiseksi. Pitäisikö meidän asettaa rajat suoratoistolle tai tallennukselle? Rajoitukset kunnioittavat yksityisyyttä ja ylläpitävät mukavaa ilmapiiriä. Julkaistaanko talon säännöt selkeästi ja kohteliaasti? Selkeät säännöt vähentävät väärinkäsityksiä ja edistävät kunnioitusta. Pitäisikö meidän suunnitella tervetuliaiskäsikirjoitus uusille tulijoille? Lyhyt käsikirjoitus auttaa isäntiä tervehtimään vieraita lämpimästi ja tehokkaasti. Sisältävätkö esittelyt yksinkertaisia kieliohjeita? Kehotukset auttavat oppijoita harjoittelemaan esittelyjä ja pieniä keskusteluja. Pitäisikö meidän tarjota nimilappuja foneettisilla vihjeillä? Foneettiset nimilaput helpottavat ääntämistä ja lisäävät luottamusta. Valmistammeko lempeän jäänmurtajan keskustelujen aloittamiseksi? Jäänmurtajat vähentävät hankaluutta ja luovat välittömän yhteyden. Pitäisikö meidän välttää poliittisten tai uskonnollisten aiheiden polarisoimista aluksi? Polarisoivien aiheiden välttäminen aluksi säilyttää harmonian ja mukavuuden. Tarjoammeko valinnaisia keskustelukortteja syvemmälle keskustelulle? Valinnaiset kortit antavat halukkaille osallistujille mahdollisuuden osallistua harkitusti. Pitäisikö konflikteja välittää neutraali avustaja? Neutraali avustaja voi ohjata kunnioittavaa ratkaisua ja selkeyttä. Koulutammeko ohjaajia aktiiviseen kuunteluun ja parafrasointiin? Koulutuksella varmistetaan erilaisten näkökulmien oikeudenmukainen käsittely. Pitäisikö meidän kannustaa heijastavia käännöksiä keskeytysten sijaan? Vuoronotto arvostaa jokaista ääntä ja mallintaa kohteliasta keskustelua. Asetetaanko kuumille aiheille aikaraja? Aikarajat estävät uupumuksen ja mahdollistavat tasapainoisen etsinnän. Pitäisikö meidän sisällyttää rentoutumisnurkka aistinvaraisiin taukoihin? Hiljaiset kulmat tarjoavat tarpeelliset tauot ylikuormitetuille vieraille. Tarjoammeko yksinkertaisia oppaita tietoiseen hengitykseen? Hengitysoppaat voivat rauhoittaa tunteita ja keskittää huomion uudelleen. Pitäisikö meidän kiertää palautelomake tapahtumien jälkeen? Palaute auttaa tarkentamaan tulevia kokoontumisia ja kunnioittaa osallistujien ääntä. Onko palaute anonyymi rehellisyyden edistämiseksi? Anonyymi palaute kutsuu rehellisiä ehdotuksia ja turvallisuutta. Pitäisikö meidän juhlia pieniä ystävällisyyttä, joita havaittiin tapahtuman aikana? Tunnustaminen kannustaa hoitokulttuuriin ja keskinäiseen kunnioitukseen. Suunnittelemmeko lyhyen päätösrituaalin, joka päättyy positiiviseen sävyyn? Loppurituaali luo sulkemisen ja jaetun muistin osallistujille. Pitäisikö rituaalin sisältää lyhyitä pohdintoja ja arvostusta? Heijastukset vahvistavat oppimista ja vahvistavat yhteisösiteitä. Jaamme tiiviin yhteenvedon käytetyistä keskeisistä kielilausekkeista. Yhteenveto auttaa säilyttämään
ja tukee jatkuvaa harjoittelua kotona. Pitäisikö varata resursseja jatkotutkimuksiin kokoontumisen jälkeen? Resurssien avulla oppijat voivat jatkaa kasvua ja tutkimusta. Kutsummeko ehdotuksia tulevista viihtyisistä teemoista ja aiheista? Palautuskutsut varmistavat, että tila pysyy reagoivana ja osallistavana. Pitäisikö meidän varmistaa, että jokainen vieras lähtee kuulluksi ja arvostetuksi? Kaikkien vieraiden arvokkuuden ja arvon varmistamisen on oltava etusijalla. Viimeistelen asettelun, valmistelen säännöt ja koordinoin mukavuutta ja turvallisuutta.